kyllä. On, mä katon kans. Joensuu. Kuinka moni muuten on Joensuusta? En ole varmaan ollut yhdelläkään keikalla sillä lailla, että olisin nähnyt niin kyseisen kaupungin, missä ollaan, niin sen paikkakunnan ihmisiä näin paljon. Kiitos! Toisaalta, niin, Joensuu tykkää Kääriöstä ja Tampere ei niinkään. Se on ymmärrettävää se. Mustaammat verran näin on porkkana. Kiva juttu. Hei, kuinka monen ensimmäinen Kääriökeikka? Kelatkaa, kun te nostat ton käden, niin se voi olla, että se on myös teidän viimeinen keikka. Mutta toisaalta tulee halvemmaksi. Saatte samalla hinnalla Kääriön ensimmäisen ja viimeisen keikan. Säästöä. Nyt on kovia aikoja, niin kannattaa säästää. Kelatkaa muuten sen läppä. Mä otin viime viikon loppuun, lähettiin täältä, en muista missä kaupungissa oltiin, mä otin vettä kotiin, näitä vesipulloja. Mitä se kertoo musta? Ei yhtään mitään. Ja sehän tässä hauskinta onkin. Meillä on tulossa siis Euroopan kiertue. Moni ihminen lukee palstoja ja näkee, että Kääriä elää Tikkuran Lukaalissa. Euroopan kiertue, kylpeä miljoonassa. Voin sanoa, mulla meni 1 miljoona siihen kiertueeseen omaan rahaan. Joten ei tää artistielämä aina ole niin hienoa.